sejak videoita. Meillä on tänään muusikkoja jälleen paikalla, eli Markus, vanha tuttu, ja nyt myös vanha tuttu Anders. Tervetuloa tänne kuuntelemaan musiikkia ja tanssimaan. Mennään ensimmäisenä semmoista oikeastaan kikkaa läpi, eli pieni semmoinen jalkakikka, jota Sammassa paljon harrastetaan. Ja tänne nimi on periaatteessa 20 rondee, eli tämmöinen puoli askel, katsotaan se kohta puolikaarnan muotoinen semmoinen jalan lento, ja sen jälkeen tehdään sinne vetoperään. Kannattaa katsoa se jakso, joka me ollaan tehty aikaisemmin vetoaskeessa. Se ehkä helpottaa ymmärtämään, miten tämä tässä toimii. Ja selvä. Aloitetaan ihan musiikkia. Eli tehdään harjoituksen vuoksi askel aina niin, että kun meillä lähtee 4 kävelyä, oikein vasen, oikein vasen, otetaan lampi mukaan. Tämä saa näistä kuuluvia tähän kikkaan. Tällä tilalla voi tehdä esimerkiksi perusaskelta tai mitä tahansa muita liikkeitä, mutta täältä päästään helposti liikkeelle. Eli 1, 2, 3. Lentää, vaadaan, vaihtuu.